Here are 3 foods you need to stop eating immediately. Oh, won't you look at that? How to well your branch saw. Hämäläinen. Hämäläinen. Joo. Niin. On ollut semmoista ahdistuneisuutta, keskittymisvaikeuksia. Tuntuu, että elämäni virtaa ohi. Elämä virtaa ohi. No mutta, tutkitaan. No niin kuin näkyy, niin täällähän on kaikenlaista paskaa. ASMR-ruosteenpoistovideoita, nämä on ihan tyypillisiä sun ikäisillä miehillä. Hevosen kengitystutorial, dashcam-videoita, extreme building demolition compilation, viehearvosteluja, pinnien boksauttelua, videoita on somehaasteita. Okei, istu vaan. Kirjoitan reseptin Rakkautta ja anarkiaa -elokuvafestivaalille. Oireiden vakavuuden huomioon ottaen suosittelen ihan sarjakorttia. Näin. Kysyttävää.